Kiitokset Akille ja onnittelut Villelle vielä arvontavoitosta. Ensinnäkin kiitos tähän mennessä tästä loistavasta päivästä, loistavista keskusteluista, mitä meidän teema ympärillä on voitu käydä sekä täällä edessä että myös tauoilla eri yhteyksissä. Jatketaan tätä tietysti myöhemmissä vaiheissa. Omista muistiinpanoista lyhyesti päivää koostaen. Aloitin itse tuossa alussa päivää lähtökohdalla finanssialan merkitys Suomen kasvussa ja siitä näkökulmasta, että toiminta lähtee yksilöstä, toiminta lähtee tietyllä lailla meistä, kun me finanssialan mahdollisuuksia tässä hyödynnetään. Meillä tämän jälkeen Murat Şaulti piti erinomaisen ja energisen laadukkaan puheen tasehallinnan merkityksestä ja erityisesti mieleen jäi tämä riskienhallinnan kulttuurin merkitys, millä lailla huomioimme organisaatiossa riskienhallintaa ja että se kulttuuri on siinä kunnossa. Tämän jälkeen me puhuttiin paljon, meillä oli Ritva Aula ja Kosken Timo puhumassa meille paljon datan merkityksestä ja data governancein merkityksestä, erityisesti näinä aikoina, kun dataa hyödynnetään muun muassa AI-työvälinein edelleen. Alan Partnersin omaan osuuteen kuuluu myös vahvat tuolla meidän tilassakin demoin nähdyt osa-alueet, jossa kerrottiin Alan Partnersin palveluiden ja tuotteiden kehityksestä tänä teknologian murroksen aikoina. Lasse Laitinen puhui meidän Alan Partnersin omista ratkaisuista, Alma kuvaaja myös meidän palvelun rakenteesta ja Mika Mattila tästä kokonaisuudesta meidän kohdallamme. Lounas oli loistava, kiitokset ja hyvistä lounaskeskusteluista myös. Lounaan jälkeisessä eri omassa paneelissa meillä oli Riina Salpakari, Lasse Vuola, Matti Paavonen, Soile Pusa ja Timo Koski. Käytiin finanssialan roolia laajasti paneelikeskustelun kautta. Erityisesti käytiin läpi, että uskallemmeko investoida ja saavatko yritykset rahoitusta nykyisellä mallilla, joka on paljon pankkirahoitusvetoinen, riittävällä tavalla. Edelleen laitoin itselleni muistiin, että keskeisiä asioita jatkoon on tietyllä lailla se, että paljonko meillä on työikäistä väestöä, mitä me osaamme ja haluammeko tehdä töitä ja haluamme tehdä töitä. Ja se, että tähän yhtälöön, kuten tässä viimeisessäkin puheenvuorossa Kalle Petterssonilta kävi ilmi, niin me tarvitaan myös kansainvälisiä osaajia tämän osaajajoukon lisäksi. Kahvin jälkeen meillä oli Meri Rimmasen erinomainen EBAsta oleva puheenvuoro tästä simplification-alueesta, viranomaisraportointi. Kaikki varmasti lämmöllä otamme vastaan ja olemme yhdessä tekemässä ajatuksia siihen, että pystymme jatkossa entistä paremmin yhdessä rakentamaan kokonaisuuksia, jossa päällekkäistä informaatiota esimerkiksi ei tarvitse niin paljon raportoida ja luodaan yhteisiä malleja jatkoon. Ja tästä erinomaista viimeistä Kalle Petterssonin puheenvuorosta kirjasin itselleni, että tässä meillä oli hyvää Suomen kasvun reseptiä. Eihän tässä mitään hätää ole, kun kukin teemme parhaamme. Rohkeutta ja luottamusta se vaatii. Yhtä lailla osaaminen on tärkeää ja osaajia meillä onneksi on tänään täällä paikalla. Koko päivän osalta kirjasin itselleni vielä muistiin. Aina me voimme miettiä, että mitä voimme itse tehdä, mitä minä voin tehdä. Alan Partnersin osalta tulemme tekemään töitä teidän kanssanne parhaamme mukaan ja tähtäämään omalta pieneltä palaseltamme siihen, että suomalaista kasvua ja eurooppalaista liiketoiminnan rakentamista suomalaista lähtökohdista tehdään. Muistakaamme siis pedata sänkymme aamulla, hoidamme oman tonttimme hyvin ja kiitokset kaikille päivään osallistujille, juontajallemme Akille ja kaikille puhujille, jotka tänään päivään on osallistunut. Näillä sanoilla en ole pidempään meidän ja Skumpan välissä. Kiitokset.